Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa nähdään, että miten se Skylinella ollaan tätä Kuopion ylämäkeä ylös, eli SM Drifting Round 2 osallistutaan. Ykkönen jäi välistä, koska ei ihan ehitty tuolla Skylinella, mutta heti 2 ehittiin. Että tervetuloa uuden videon pariin. Let's go! Kamera käy, action. Homman nimi on se, että meillä oli tällainen haalistunut sininen kisko. Ja mä oon nyt kuullut niin paljon jatkuvasti monta kuukautta putkeen koko aika, että no mut kun noilla on tollanen, niin miksi meillä ei oo tollasta? Ja no mut kun noi teki tolleen, niin eiks meidänkin kantsis tehdä tolleen? No kun kaikilla muilla on musta bensakisko, niin tehdään nyt sitten kun muillakin on, koska se on varmaan niin paljon parempi kuin se on musta se kisko. No 10 hevosvoimaa lisää. Ihan vähintään. Vähintään 10 hevosvoimaa. Ja sitä paitsi se, joka myy näitä mustia bensakiskoja, että jos katot näitä, niin voidaanhan mielellä ottaa vastaan sellainen. Olisiko ollut jossain tässä kohtaa lukee valkoisella jotain, niin jos näet tämän ja haluat, että sanotaan se valmistaja nimi ääneen, niin lähetäpä sellainen tänne päin. Ei muuten varmaan ole tulossa. Toinen on se, että me kirjoitetaan itse tussilla tuohon naku tai neku. Meillä on ongelma. Meillä on flektit tällä puolella. Ne ottaa kiinni tähän pumpuhihnaan ja tälleen. Tämähän on tosi helppo ratkaista. Tää on joku Pesosen spesiaalimitta, miksi on halunnut tämän kokoisen syylärin. Niin jos ottais vaikka S13 sen syylärin, se on 10 senttiä matalempi. Se voisi laittaa tähän vakiopaikalle. Lähellä mentäis, mutta ei siltikään siis jäisi tosi paljon tilaa tänne, kun tää tulisi tänne paljon päälle. Ja sit se olisi yhtä korkea kuin missä se on nyt ennen ollut. Mutta koska meillä on erikoisvaativa asiakas erikoistarpeella, niin me ei tehdä ikinä sillä fiksuimmalla tavalla, eikä niinkö yksinkertaisella tai halvimmalla, vaan me tehdään kaikista kalleimmalla ja kaikista vaikeimmalla. Ja se, että se on kaikista vähiten toimivin. Itse suosittelen niinkö, ota mallia vaikka kuka nyt osaisi rakentaa autoja. Parempi, että teette itse, katsotte miten jengi tekee tuo ulkomailla, niin tulee kerrasta hyvä. Ei kannata ottaa meistä mallia. Tämä akseli on tiellä, joten se otetaan pois tieltä. Tällaisella sahalla. Mulla on joku 2 kättä, niin mä en saa zoomattua ulospäin. Mutta kyllä te näette, että tuo on rautasaha. Meillä on tällainen bensakisko, missä ei ole sellaista korkeat nippaa. Että mihin voi laittaa tämän paluupuolen linjan. Jos olisi korkea nippa, niin se ruuvattaisi vaan tohon noin. Ja sit se ei haittaisi tuolla niinkö virtausta ollenkaan. Ne ongelmana on sitten se, että kun tällaisen nipan tää nyt on jo lyhennetty. Tän kun laittais tonne normipituudelle, niin se olisi tuo pohjassa asti tai jossain tossa, niin se on hirveänä tukkeena. Tää on nyt sahattu lyhyemmäksi aika reilusti siitä mitä se oli. Ja sitten toi vielä poralla vedetty tolleen pyöreäksi tohon. Sitten on vedetty vielä uudet jengät tohon kierrätyökalulle. Toinen mikä olisi parempi olisi se, että meillä olisi oikea bensakin. Halpa. Tää ainakin vaikuttaa aika halvalta tämä. Sellaan kunnollinen kisko, niin ei tarvitsisi tätäkään tehdä. Nyt on taas tehty vähän vaikeamman kautta nämä asiat, mutta niin siinä taas onnistuttiin. Kuivasumpun pumpun akselista, no itse akselia oikeastaan sahasin pois jonkun verran. Silloin aikaisemmin meillä oli kummatkin flektit tässä edessä. Täällä on yksi flekti, tää on imevä, eli puhaltaa tonne suuntaan, mutta se niinkö imee. Ja tää on taas nyt työntävänä, eli tää työntää tonne päin. Samaten niinku toi työntää tonne päin läpitte. Toimiiko se sitten loppupelissä kuinka tehokkaasti, jos ne kummatkin on tässä? En tiedä. En edes tiedä toimiiko tää ratkaisu. Todennäköisesti. No niin. Nyt mä näytän, että miten tää skyllä laitetaan käyntiin sen jälkeen, kun se on ollut noin viikon sammuksissa. Ei ehkä ihan viikkoa. Osan mielestä saattaa olla vähän turhaa, mutta on se vähän turhaa rikkoakin tahalteen näitä autoja. Tässä on aika helppo tapa testata nämä asiat nyt, eli
ekaks katsotaan, että meidän bensalinjat pitää, niin täältä, kun on tällainen tuulilasi tossa henkilöautossa, niin mä näen tonne konehuoneeseen, että jos rupee jotain roiskumaan, mä kuulen. Ja toinen on se, että mä näen tästä painemittarista sitten, että tippuuko meillä paineet niinkö heti. Tai että se ei edes ota painetta. Kyllähän ne rupee tippumaan sit, kun ne käy tossa neljässä, just siellä missä pitääkin, ja nyt rupee tippuu. Noni. Kaikki on ihan ok. Vesipumpun pitäisi tällä hetkellä pyöriä. Mä kyllä kuulen tänne asti, että se pyörii. Mä vaan laitoin kameran siihen, että tekin kuulette, että kyllä se pyörii. Sit katsotaan, että nestettä on tuolla. Ja ennen kuin mä rupesin kuvaamaan jo katoin, että tehostin neste on samassa missä viimeksi. Ja öljyn korkeus on oikea. Ja sitten ennen starttausta. Tää nyt on oikeastaan aika turhaa, etenkin kun tää on viikon sessy. Mä tekisin tän ehkä enemmänkin sit, jos taas joku kuukauden sessy. Ja silloinkin vähän, no, ehkä vähän turhaa. Mutta tosiaan, mä en halua, että tää auto käynnistyy. Mä haluan vaan, että tää moottori pyörii. Läppärillähän mä sain siis laitettua suuttimet pois päältä. Mä en pysty tekemään sitä, kun en muuttais läppäriä. Niin, mä pyöritän moottoria, että siellä on valmiiksi öljyn painetta. Ja öljyä joka paikassa. Ja eihän se nyt viikossa se öljy sieltä kaikkialta valu siten, että ne pinnat olisi kuivia. Öljystä jää rasvakalvo. Tai sinne kaikkialla, missä sen kuuluukin voidella, niin sehän jää siihen. Eihän se olisi aika huonoa öljyä, jos se valuisi kuin vesi pois sieltä. Kyllähän ne jää siihen. Muutenhan, jos sulla on talviseisomassa auto ja laitat käyntiin, niin sehän lenkkaisi kiinni, jos se olisi öljyä. Tai siis hetken varmaan kävisi kuivana, ei se kiinni lenkkaisi. Noniin. Nyt kun meillä on suuttimet pois päältä, niin tämän voi startata. Ai niin, ja tosiaan siis puolatkin on pois otettu, ettei se anna turhaa siis mitään kipinää sinne rupee lyömään. Jes. Jes. Ton ylemmäs ne ei oikeastaan tälleen vapaasti startotes nousekaan. Ja totta kai ne nyt laskee, mutta se, että siellä on nyt käynyt öljyä läpi joka paikassa ja bla bla bla. Sähän voit leikata tän silleen nopeasti vaan, että nappi. Tämän käyttö on hyvin epätodennäköistä, mutta ei voi olla liian varma, niin mä jätän sen tähän valmiiksi itselleni. Tää on laakin peli. Ennen kuin tänne pyydetään yhtään ketään ihmisiä, niin katsotaan, että kaikki varmasti toimii. Koska nyt jos tuossa vuotaisi joku paikka, mä kerkeen korjata sen ennen kuin tänne tulee ketään ihmisiä läppäreitten kanssa sitten kikkailemaan. Terppa. Kyllä voimaa. Voimaa on. Vähän vielä kierrosalueiden kanssa, mutta onko kova peli. Me laitetaan moottori kiinni. Kun oli sikakiire mennä 7.5. Artukaisiin Turkuun, niin ne moottorituki, mitä sinne laitettiin, ne oli silleen, no niillä on vaan nyt mentävä, että ei voi odottaa päivää. Et sais kunnolliset. Ei käy. Niin laitettiin vanhat, mitkä oli rikki. Ja nyt me joudutaan tätä purkaa, koska ne vanhat on rikki.
Eli teemme asiat kahteen kertaan, koska kiire. Teemme ne myös kalliilla ja väärin, koska kiire. Ihan hyvin menee. Uusi tukikumi ala motonetti, kun RB-faktorilla olisi 75 puntaa vaan Australian dollaria. Eikö nää nyt on niinku... identtinen. Se on puuilosta haettu. Ai, tää on puuilosta? Kyllä. Onks meillä tämmönen ollut? Joo. Eiks... ihan, ihan samat mitat. Onko oikeesti? On. Okei, okay, laitetaanko me toi? Joo. Asia. Sinne vaan. Sinne vaan. Näin se homma tehdään. Voit sä kädestäkin pitää kiinni. No sitä mä olin ensin. Kun pyysin, että voitko pitää kiinni, niin heti no. Tarttu kädestä kiinni. Vaan tuohon muistista. Sieltä päädystä pitää vähän ottaa moni. Tarvii itse kannattaa. Pitäis vaan katsoa, ettei moottori laskeudu. Ai se pitää. Eli otti ketjuja paraa äsken. Se on vielä kireessä. Oh. Pysyy moottori paikalla. Tiedätkö miksi ei välttämättä toimi? Kokeilla. Mitä tää tapahtuu? Sakku. Makke tekee vähän hommia, puolet tulee alla pöydälle. Siis kun meillä olisi oikeesti sellainen kuuma pilli, niin saatais sulatettua toi metalli puhtaaks tosta. Vasta leikkuri. Mieti, kun olisi 3 kuukautta tilattu ne tukikumit. Ei olisi tarvinnut ottaa kuin puoli päivää. Tää on oikeastaan yön yli, että olisi voinut kaupasta hakea uusi. Ei, kun pakko lähteä heti. Siinä on niinku ehjä malli. Ja sit tää on niinku tää... Vähän kone alkoi niijaamaan tossa, kun ottaa ahtoa ja beton. Ehkä vähän nousee moottori. Näin niinku näillä tukikumeilla. Mut sitten, kun laittaa uudet, niin sinne tulee ihan hyvät. Toivon. Mutta sanoi, että päästäkää vittuun täällä. Isompi vaihe. Ai. Tää vittua nyt tapahtuu. Kaikki näyttää haukaa. Joo, ei se siihen pure. Jumalauta, on se 4. Niin kuin videosta näkyy, niin no, meillä ei oikeastaan mitään kunnon työkaluja. Niin olisi tosi helppoa, kun voisi laittaa oikean kokoisen terän ja sit se pyöree terä ja sit tulee hieno prikka. Piti rälläköidä pyöreä prikka, koska se ei ollut mahdollista. Siinä meni hetki. Ja lopputulos on tämä. Se on... En mä tätä auton renkaaksi laittaisi, voi olla vähän epämukava kyyti, että vähän pomppii, mutta tässä käytöstä on tosi hyvä, tänne ei tarvi olla täysin pyöreä. Seuraavaksi muistutus itselleni. Lenkkiavain tänne, ottaa kumista kiinni ja pyörittää tästä kumista ensin. Niin silleen sen sai niinkö auki. Tai no nythän mä tätä kiristän, mutta joo, ei mulla muuta. Ota tää pois ja pyörität tätä kumia, niin rupee homma toimii. Tuolla on uusi moottorin tukikumi. Näkyyks? Joo. Joo, ja sit siellä päällä on tällainen samanlainen ja nyt tulee myös alle. Niin me saadaan täysin millilleen oikea paksuus. Tää on millin tarkkaa puuhaa tästä edespäin, kun meikäläisellä on ollut kädet kiinni tässä autossa. Niin me ruvetaan asentelemaan. Noni, jees, elikkä uudet moottorin tukikumit on paikallaan ja moottori on siellä, missä me halutaankin, tai siis siellä, missä Niko haluaa. Mähän haluaisin, että tämä olisi ihan eri autossa tämä moottori, mutta on se ihan käypäinen tässäkin.
No seuraavaksi sitten ennen kuin päästään ajaa kilpaa, niin vaatisi jonkunnäköistä ajovaloa ja lisäjarruvaloa ja kaikkea muuta, niin tämän päivän projekti olisi sitten tehdä ajovalot tähän. Ei ole sitten mitään hajua, mitä mä sen tuun tekemään. Ja mistä vetää johtoja ja mihin tehdä katkaisia ja kaikkea tollasta, mutta ei kai se, kun tekee vaan, niin sillähän se valmistuu. Ihmettelemällä ei saa kyllä mitään aikaiseksi. No tosiaan valot on jo ostettu. Eli ilmasta on perinteiset ajovalot. Tän näköiset, mukavan kokoiset, oikeasti kirkkaat näkee ajaa. Samat mitkä on Silviassa. Eli tollaset pienet tuikut. Ihan ok, ei pistä pahasti silmää, näyttää siistiltä. Tohon mä kyllä haluaisin tilata vielä siistimmät tai tehdä siistimmät. Mutta mennään näillä, koska mun piti tilaa nämä valot. Enpä tilan, koska oli pieniä ongelmia. Mä just testasin, että onko täältä zoomattu sisään. Ongelmia tuolla Seinäjoella, niin meillä on täällä Tiltoni startti. Kyllä, on ihan oikea startti. Ja tää on vähän niinkö paskana. About 30 kertaa on käytetty, niin tuolla joku kytkinsysteemi on paskana ja rattaat on paskana. Ja se on ihan paskana se startti, kannatti ostaa. Niin nyt mä varmaan ostan taas uuden ja startti per vuosi. Ja se on kuulemma ihan ok, koska se on kilpakäytössä se startti, niin se on ihan ok, ei mene mihinkään takuisiin eikä mitään. Mutta se, että miksi se on hajonnut, johtuu siis siitä, että tuo startin rattaissa siellä on pölyä ja jotain hieman normaalia enemmän likaa ja hiekkaa, niin se on sen takia on hajonnut todennäköisesti tuo solenoidi ja sitten se kytkin järjestelmä sieltä ja itse rattaat. Mä nyt näytän vielä, minkä verran täällä on tätä pölyä ja likaa. Mä en oo siis putsannut tätä yhtään. Niin tämän verran on ollut kaikkea likaa tuolla, niin se on nyt sitten hajonnut sen takia. Näähän nyt näyttää, tämä on mikä osuu siihen niin starttikähään. Ei mitään. Mut sitten nämä rattaat täällä, mitkä keskenään osuu tonne. Vitsi, ei tää nyt tarkenna, mutta siis ne on ihan muussina. En tiedä näkyykö vieläkään. Ne on muussina siellä, niin Pitää ensi kerran mielessä, että ajaa radalla, missä ei olisi pölyä. Niin ei hajoa startit. Kalliit startit hajoa. Joo, katsotaan minkälaista noista valoista tulee. Varmaan aika hirveet. Kuo se menee leimasta läpi. No niin, makee Mauri Tiuskuule. Kuopion huomenna. Ihan paskaa. On aika makee. Kisa-aamu. Tää on oikeesti tosi kiva harrastus. Tää on ihan huikee. Mä niinku suosittelen kaikillekin, jotka harkitsee niinku aloittamista, niin kyllä kannattaa. Vahva suositus. Mä suosittelen kaikille. Ja varsinkin niinku, jos sä olet itse kuljettaja, niin sulla ei tarvitse kuin nauttia. Et hommat vaan hyvät huoltomiehet. Kyllä. Omat huoltoukot. Niin, yötä myöten täällä aina näitä romuja rassaa ja laittaa. Ja kaikki vapaa-ajat ja naishommiinkaan ei vehi, kun on niin paljon hommia täällä. Ja sitoutuu niitä tänne tallille aina roudaa. Ja kaikki aina kysyy, kuka tää on ja kuka toi on. Ja voisin ostaa soutuveneen. Nyt mennäänkin tuonne Kuopioon ja olisi ensimmäinen kilpailu Skylinella sitten Netsin. Virossa etsiin Netsin skaba ja ajoin sen sitten rehellisesti siellä seinään. Voi laittaa klipin tähän näin, että miten mä sen ajoin. Siitä on ehkä
vuosi taisi olla 2005 tai jotain, korjaan ehkä senkin tohon, jos jaksan editoida tarpeeksi, mutta siis tänään lähdetään Kuopioon ja SM Driftingin toinen osakilpailu, kauden toinen osakilpailu, eka osakilpailu ei saatu ihan autoa valmiiksi, mutta nyt toka kilpailu saadaan. Vielä mennään vakioluotolla, siinä tulee olemaan vähän ongelmia varmaan kolmos- ja nelosvaihteen välissä. Mä tiedän, että siinä tulee ongelmia siinä, että kolmosella mennään alamäki alas ja sit siellä montun pohjalla, kun vaihdetaan neloselle ja ahdin on semmonen, että se ahtokäyrä on silleen, että se nousee pikkuhiljaa, niin se, että pysyykö se ahdolla, niin... Mut sen takia me mennään tänään testaa sinne, eli me ollaan nyt tänään perjantai ja mennään päivän aikaisemmin testaa sinne. Semmoinen 3-4 tuntia ja katsotaan, että mitä se lähtee skulaamaan, että ekan kerran sitten tällä kokoonpanolla Skyline radalla ja nyt sitten tuleva video näyttää sen, että mitenkä meidän käy. Mitäs meidän Jerry käy? No siis ehjää laatikkoja tuoda takaisin halluun. Me hajotetaan sitten muuta, jos se pysyy niinku ajamalla ehjänä. Semmosta tässä kyllä täytyy ihan porukalla ihmetellä, että joka ikinen moottorirata viimeinen 100 metriä tai 200 metriä on aina hiekkatietä. Tullaan puhtaalla cleanilla autolla, niin sit se saadaan pölyseksi aina tällä viimeisellä 200 metrillä. Niin jos sen verran sais valtiolta tukea näihin hommiin, että sais asfaltoitua näihin lähestymistiet. Ei mulla muuta. Takaisin videon pariin. Ja vetoa. Ja vetoja. Kato Niko. Älä vielä, älä koske. Minä annan merkistä. Miksi taitaa etupenkillä? Tää on semmonen malli, että tätä vaan ihan mistä vaan. Nyt se olisi sitten totuuden hetki. Lähdetään katsoa miten Skyline työntää. Siinä se odottaa käskiä. Kello on 16.08 ja muutama minuutti, niin sit mennään. Let's go! Älä no juoksu tarkoittaa! Mä jännittää. En mä tiedä jännittääkö, vähän odottavaisin fiiliksi. Mä ajattelin pukea pajokamat, kun siellä pitää olla kypärä ja kypärähuppu ja bokserit. Pitää. Tulen kestävät bokserit. Sitten katsoo, että mikä meininki, että onko liian seksuaalisesti aktiivinen radalle vai pitääkö ajatella jotain vähemmän seksisiä asioita. Maito, tää pitää ottaa pois. Tämä oli se, mitä mä etsin. Sali ja lyhkä. Ota pois tämä. Hyvä, löysin. Ota pois tämä. Tän ruumi tän. Thank you.
Aika sairastahan tää on täällä mennyt. Huhhuh! Onks lämmin? Oh! No on sehän sairas vehe. Kovaa sillä pääsi. Kato tältä jarru satulla, että onks ne irti. Kato! Annas mulle kuikka siitä, mulla on vittu niin kauhean jano. Miltä ne kuulostaa? Hyvältä! Joo, se menee ihan törkeen lujaa. Ei Silvia noin kovaa mennyt tota rataa. Ota tuota renkaa pois, me saan kaikki. Tuntuu, että ne hyppii noin silmät taas, niinku, tai sit mä oon vaan vanha, että asiat tapahtuu vaan niin nopeasti, mä en kerkeen mukaan. Niko, sä toi äänut taas kun mä talon. Otin taas tolleen rennosti toi ekan vedon. Siis yllättävän hyvä ajaa. Siis silleen, mä odotin paljon pahempaa. Eka kierros suoraan driftiin, mutta tota... Niin mä nauroin, että... Kaveri ajanut vuoteen. Hirveellä vauhdilla ylämäkeä sit loppukierrokset, niin saa joku mummo kirkkoon, satana. Sit mä rupesin testaamaan vasta, että miten tää toimii. Eka mä otin löysät pois. Aina tuntuu siltä, kun ei oo ajolinja kun on vähän hukassa, niin tuntuu, että noin mutkat tulee silmille, mutta kokeillaan nyt. Saada vähän jotain niinku tolla kuin Silvialla. Juoksee alun. Nyt hajosi kone, mutta oli ihan vitu hyvä veto. Mikä on homman nimi? Joku pikku vikatila tuli varmaan. Siellä varmaan tuli ekun niin kuin joku suoja päällä. Joo. Ajatko paukku päällä? No siis äsken meni varmaan paukku päälle. Siis joku vikatila sinne tuli. Niin. Mut nyt en ajanut. Sä et ole ajanut. Joo, mä kuuntelinkin, että sulle paukku päällä. Ja ohjaus jumissa on vähän hankala tolleen kesken mutkan, kun se on jumissa. Mä voin leikkaa sen, mutta ettei ole mitään kipinää tonne konehuoneeseen. Kyllä se pitäisi kyllä poistaa vielä enemmän tosta. Mikä? Tää on niinku... Otetaan lisää metallia pois. Havi, no niin. Havihan ei pala. Ei. Sulla on hyvä tää palosuoja. Ette kyllä mitään vitu fyysikkoja ole. Onko sii? Ei oo insinööri keksinyt. En mä mikään meteoriitti oo. En yksin kuljettaa. Miko on nyt sun vähän huono siellä. Tää pahvila, että se pala. Voi vittu Niko. Noniin. No eihän sinne kipinä. Ei kun tänne ne lentää. Tänne. Mä haluaisin laita tätä ahtopaine. Ei vanneksi kiinnosta yhtään, vaan nämä moottoriasiat kiinnostaa. No mä olisin tossa, se olisi ollut enemmän suojaa. Moottoriasiat kiinnostaa. Onko toi tarpeeksi? Vai otetaanko enemmän? Joo. Haluatko sä tuot sen näin? No, joo. Aika normit. Siis kyllähän tässä tuntuu, että menee vai niinkö pykältään, mutta niinkö se on vaan, kun meillä on tollanen setup. Niin se menee se Niin siis menee se vaan Se kypärä päähän heijasta. Hanaa vaan vittu. Mitäs veden lämmö? Hyvä. Ake, 80. Mikä se on? Täällä on se kaatu. Joo. Selvä. Joo. Sitten. Pillari pois. Eikö ota pillari pois? Mikä siellä oli väliin? Väärin. Joo. Kaikki saa. Paremmin se jää tällä kuin Silvialla, saatana. Oikeesti? Joo. Häh? Ihan vittu.
huomattavasti. Vittu osu tohon paskaan raulaan. Miks tähän on jätetty tämmöstä? Pyörittää aina. Vittu tulee niin tohon niskarille ja tohon kulun. Tuliko vekki? Mitä kävi? Paperia. Tää saa tuplat kovempaa. No pitäis ajaa, mut kun se menee vaan niinku suoraan, en mä pääse niinku käsiksi. Mä en pääse niinku ajaa driftiin kolmosen siinä alamäkeen. Käydäänkö taakse vähän enemmän painetta täältä tähän liukkaan? Paljon siellä on painetta? 1,5. Ei kun 2,5 siis. En mä tiedä, kun mä menen suoraan vaan. Sitten mä painan kaasua, niin sitten mä vaan niinku sit yritän käsijarrulla tehdä jotain, sit mä menen vaan suoraan. Mä en saa tätä autoa siinä poikittain, niinku perässä tullessa. Mulla hävii niinku rytmi ihan täällä. Toskin niinku kuuli, kun sä tulit monta kertaa ylämäkeä, se oli heräämässä, se oli tullut hyvää kulmaa, niin sä nostit kaasua. Siis se kävi rajoittimella? Ei, kun se oli vasta heräämässä se ahdin, kun sä tulit tuot mäkeä ylös, niin sä nostit joka kerta kaasun, kun mä sanoin, että nyt tulee ja alkaa herää, niin sä nostit kaasun pois ja lopetit. Kun sen kuulee, että sä heti herää. No kun tässä valot niin... Älä kato valoja, kun sä et onks siellä rajoitin. Kun sä et ollut, siis se ei ollut vielä ahdolla, kun sä tulit tuohon kolmoseen, se alkoi herää ja sit tiedätkö, mä painoin sit kaasua, että se on siellä ahdolla. Niin, no paukku pitäis olla koko ajan päällä. Mut se, että niinkö vastaheitollahan se pitäisi vetää, ei käsijarrulla, se entry. Niin se, että voidaan me alkaa muokkaa nyt niinkö, jos me saadaan käsijarrupaikka vaihdettua, ehkä. Ei me sitä saada kyllä mitkään parempaa paikkaa vielä. Niin tota... En mä saa sitä vasta, no... Ei mulla luottoa tähän, mut silleen heittää vastaan. Sit se pitäis kolmoselle, mut ku... Musta tuntuu, ettei siellä niinku tapahdu ketään mitään. Mä turhauttaa aivan sikana, kun tuntuu, että mä en osaa ajaa. Ja kakkonen on liian pieni vaihe, kolmosella ei oikein saa autoa niin poikittaa. Ja... Nyt mä laitan Janille viestiä ja ladataan Haltakin ohjelma tähän, laitetaan More Boostiin ja lataussa sillä. Ja tätä... Mikä tää on? No se semmonen antilakisysteemi, niin nostetaan sitä vähän ylemmäs. 4 tonnia, nyt se oli 3, ei siitä ole mitään hyötyä. Kato. Kiitos. Nostetaan se 4 tonnia ja on WhatsApp täällä menossa. Mä oon tosi väsynyt. Tuo on todella niinku raskasta ja turhattavaa. Ja sitten vähän pelottaa, kun se auto menee väärään suuntaan, mihin pitäisi mennä. Niin... Siitä tuli oikeasti hiki. Pelottaa. Auto vie. Koitetaan saada se haltuun. Isommin tehoilla. En tiedä, mitä käy. Luotko sinne dataan? Ja mä lataan nyt uuden ohjelman tänne. Sieltä tulee... Nyt tapahtui jotain. Niko rikkoi internetin. No. Enpä siellä niin usein käy, niin ei ole niin väliä. Anteeksi vaan kuopiolaiset, että mä rikoin teidän internetin. Eku, pannaan kielen. Sitten teille kaikille nuorille alan harrastajille ja pojille ja tytöille siellä kotikatsomoissa ja kokkikerhoissa, niin siinä vaiheessa kun ne taidot ei enää riitä niin kuin omin kätösin, niin otetaan tuosta Boost Control-kartta ja pistetään sinne vähän niin kuin pyyntiä niin sanotusti. Rupee lähtee. Etusta jos seis. Tuosta kun otetaan, katsotaan vähän minne me sitä laitetaan. Ai 100 asti. Vedetään se sinne. Tähän tosta tulee. Tosta noin ja noin. Ja sitten panetaan tosta 20. Noin ja noin sinne tuli 20. En tiedä yhtään mitä tapahtuu, mutta kyllä se varmaan kohta selvii meille. Ei ole enää nouseva meina.
Nyt on niinku full and boost. Se ei mennyt yhtään sinne minne käski, niin nyt se rupes vähän menee sinne minne käski. Mut mä tein tuolla sitä. Mä tein sitä kasia tuolla niinku yritin meni pitkään niinku luisuin sit käänsin. Mut kyllä se siinäkin vaikka oli kaasu pohjassa, kun suoristui, niin se meni sille paa. Niin. Onko se liian liukas? Ei. Taisi olla ehkä liukkaampikin vielä. Okei. Siis se on niinku se parani kyllä paljon. Siis auttoi se, että nyt se herää alempaa, mut sit tosiaan siitä pystyy niinku pikkasen. Joo, kun me säädettiin kulmia tuot takaa sillä. Siis nyt ei pelottanut ajaa sillä. Nyt me ei kosketa takapäähän enää. Ei, ne on hieno. Nyt vaan pitää ratkia. Siis nyt pysty mä lähdin kakkosella kolmannen suoraan tuolla, niin se niinku lähti sinne suuntaan minne käski. Joo, ja sen pitäis nyt sutiikin paljon mukavemmin. Joo. Mutta siis, toi on ihan hirveä tunne, kun se tekee sille, että kun se suoristuu ja nyt tuli niinku hyvä fiilis siitä. Tosta tokasta vedosta, että sai vähän niinku, mä en katkanut niitä klippejä niinku se, että mä ajattelin, että tää menee niinku kauas klipeistä, mut se, että saa niinku sen. Voihan vaan ajaa ja vittu ajaa. Se ekakin näytti ihan pitu hyvältä. Tuliko se savuun sitten? Tuuli. Mukava päivä oli tänään. Meinas tulla vähän suru puseroa, kun ei meinas on driftin autoa. Jätkät saati tohon pyöränkulmat vähän uuteen asentoon, vähän helpommaksi ajaa ja sitten vähän Jani laittoi ohjeita, että miten saadaan boosti aikaisemmin käyttöön, eli ahtopaineet aikaisemmin. Ja sitten tuossa oli semmoinen homma, että kolme eri tiimin tietokonetta käytettiin tuossa, kun se ohjelma kaatui aina, kun otti sieltä logitiedot pois. Ja niinkin hassu vika oli siinä, että Haltekki on tehty Australiassa, niin tietokoneessa pitää olla silloin Australian aikavyöhyke. Muuten se menee niinku, muuten se ei ota sieltä logitietoa. Ihan vaan nice to know teille, ketkä Haltekin kanssa pelaatte, niin tossa vanhemmalla Sportti 2000 kanssa tämmönen kiva juttu. Voitko laulaa? No niin, tervetuloa Kuopion kisaus, meidän rekki päällä. Meillä on tässä tämmönen polttarikyyditys. Meikäläiset jännittää ihan salle enemmän kuin kyyditettävää ja kuulemma on innoissaan tästä. On innoissaan naimisiin menemisestä ja sitten on innoissaan myös tästä näin. Ja toivotaan, että tullaan niinku ehjänä perille. Toivotko sekin? Kyllä toivon. On kyllä ihan sikasia. Vielä ainakin. On. Mutta hei, tänään on Kuopion kisa. Mua vähän jännittää. Toi on vähän silleen, että miten saa pidetty auto pinossa. Eilä oli vähän haasteita. Mutta eikö hyvä jännitys kuulu aina asiaan? Katsotaan mitä tästä tulee ja pidetään hauska päivä. Pidetään hauska päivä. Yes. Ei muuta kuin kapiin. Yes. Kuka on muuten tukeva penki? Se on hyvä, että pysyt sen. Nossakko vähän peristettä, niin mä saan tuon hyvää puhut välistä. Tuo. Se toinen siellä. Vähän kourin suoraan. Teppä pro. Ei, sieltähän sä kuulostit jonkun mukaan. Niinhan. No niin, teppari pro iskee taas jälleen. Otetaan täältä puhdistus liino. Pitää laittaa auto käyntiin. Ota ihan vähän kaasua. Eli otetaan tää puhdistus. Sille ihan vähän kaasua. Pinta pitää olla puhas. Se pitää vähän pestä. Siihen laitetaan. Noin. Monta sataa hevosvoimaa tulee lisää. Monta sataa hevosvoimaa. Vai en tiedä. Oho.
meni jyvä koloseen. Todella. Missä tykkäs?
Joo, aivan tosi siisti. Vitsi. Aivan mahtava, aivan mahtava. Se meni aika hyvin se takaveto. Joo. Ihan se meni niinku klippien mukaan ihan täydellisesti. Niin kyllä kahta, sillä aika hyvin sattui kyllä. Joo. Mut siis jotain tapahtui koneessa, mä en tiedä tuliko suojat päälle tai jotain. Täytyy katsoa nyt logista, että mitä siellä tapahtui. Sehän niinku boksautti vaan ja sieltä tuli joku niinku... Mä ajattelin, että kone meni siihen, mutta mä en tiennyt yhtään. Tuli suojat päälle. Me katsotaan nyt noin, katsotaan päästäänkö me reenaan vai ei, mutta noin niin. Joo. Ainakin sä sait semmosen niinku onnistuneen vedon siihen, että meidän ajovuoro menee, mutta siis se, että... On todella hieno. Mutta tosiaan samakaan kasvaa kolmosella. Ja sit kun saisit oikees kulmas, sä laittaisit jarruun vähän siitä, jos tuntuu siltä. Minne päin se menee se jarrulla? Meneekö se niinku ulos sisempään? Niin sisempään. Koska kun mä en voi mennä tossa sisään. Ai niin, että jos olis kaasupohjassa... Se suoristuu se, koska sä nostat kaasua. Aa, okei, en mä tajun. Nyt jos sä et nostaa tuosta alhaan videoon. Eli... Metteniä. Joo, se korkuu. Siis Markki laittoi tommoseen ryhmä tää 03. Graphics laitto driftingin ryhmää sillä, että haluuko joku vielä eilen. Laitto sinne, että onks joku tarve vielä fanikorteille. Sitten mä oon silleen, että... Ne fanikortit. Sitten mä laitan, että niin joo, niin multahan nää puuttuu, kun mä oon ajanut, että niin eikä mitään ajo kuvikaan, mutta sit onneksi kuvaajan Joonan sieltä kansioista löytyy semmonen kuva ja nyt katsotaan minkälainen nyt löytyy. Mutta kiitoksia Marekki taas erittäin hyvästä toimituksesta. Nää tuli niinku alle puolen päivän varoitusajalla, niin kiitos Marekki. Siinä on panikortti. Ja siinä. Laitetaan tästä nimmarikirjoitusta Joona, onko me tussein mukana? Peace ja. And love! Sä saat kirjoittaa sitä sinne. Mä laitan. Kiitos! Kiitos! Karvaperseharvuksella. Lähdetkö sinä kuten? Ei, joo.
Ota, mä alan selvittää, onks meidän mahdollista joku sulake täällä. Ikinä en oo tänään tuon sulakkeisiin perehtynyt, kun mä en tiedä, missä on nämä viimeiset jotain täällä. Tää mua alkaa luottaa. Ehkä ihan paperia itse. Kakkosen rajoitin tuosteen. Ja nyt on ollut. Lippuja keräilehti ja tähän. Miks vitus pitää sitä eteen. Mulle mainostettiin kesästä tapahtuma. Onko tämä kesästä? No on Suomi. Koska se onko jäällä se rata? Joo, mutta seuraavaksi laitetaan yhteen. Mä en saa sitä ahdinta heräillä tuolla. Mieluummin, että se liukuu niinku... Tää on kato, mitä muuta on jäänyt. Niin. Tuu mennään katsomaan. Ei siellä aja kukaan mitään kolmeekymppiä kovempaa. Mut kun... Mä sen ahdinta hereillä noin paineilla. Pitäis kuulla. Et sä osaa laita ton radalla. Et sä, ei siellä oo pitoja. Et sä osaa. Olen kellään. Se tulee, mene katsomaan. Niin on liian iso aihe. Tässä on se haaste. Ylämäki on katsomaan. Joo, mutta... Ja jarru vastaan. Ei varmasti. Sitä ajetaan vaakulla. 17 minuuttia. Mun mennään puoli tuntia, kun mä käyn muuta niistä yli. Mä käyn tuli. Ja se ei välttämättä ees siit hittokäistä. Toi on vitun paha toi. Mitäs porukka tuosta toi polttopaini ja polttoja tuu pois, jos Söyläri on paikalla? Ja laturihihna on tuolla. Mä mallailin sitä erikoisessa... Vitu pesisari. Mitä mieltä oot pesisateesta? Pesisateen paskaa. Kaikella positiivisella mielellä olis vaan pitänyt jättää ajamatta tää eka veto. Mä kruunaan. Ole hyvä. Vittu, varikon Kalle hihina. Ei oo. Siellä on kalliimpi hihina. Tiedätkö sä ajot nyt tämän? Mikä on? Mä lähden motonetti. Mitä? Miks? Hakee laturi hihna. Ehkä täysin. No siis rajoitusten mukaan. Ja Pesonen liikkeellä. Pesonen liikkeellä ja toivottavasti nyt Niko Pesonen onnistuu suorituksessa, koska tänään on ollut ihan hyvännäköistä. Oi, kun tulee rajulla kulmalla tuossa kakkos. Meinaa loppua tila kesken. Onneksi on yksi sarjaa jo vaihe. Kyllähän me nyt tästä pisteitä saadaan. Mun mielestä kanssa.
Joo, tosi lähellä oli osuma tuonne kaiteeseen kakkos-kolmos klipin välillä. Niko Pesonen 66 pistettä ja sillä pääsee tällä hetkellä sijalle 11. Mikäli pisteitä tulee, että kaikki pisteitä. Oli kulmaa! Oli! Selostaakin sanoi, että nyt tulee isoa kulmaa. Hui saatana! Nainen! Hyvä! Nyt oli! Ooli nyt! Oli vähän ooli! Enempää ei olisi kyllä löytynyt. Mä katsoin, että nyt tulee kyllä. Saa tipistu! Saa! Päästiin kaamiu! Vähän varmistaa. Kato, kun mä en tiennyt, että kenelle mä menen sanoo, että tarvitaan 5 minuuttia. Niin. Niin. Mä juoksin tälle toimittajalle, että kato, kun se sanoo sen, niin ne kuulee täällä näin. Niin. Varikkoa. Sit se sanoi, että toivottavasti se on kertonut myös varikkohenkilökunnalle. Sitten mä kun takas laitoin kaikki kiinni, niin sä oot lähössä, niin se tulee, että ei varmaan tarvi enää 5 minuuttia. Ei tarvi. Ne odotte siellä, se on silleen, että tänne, antaa tulla vaan. Meikäläinen vielä lähti, mä katsoin silleen, ei hemmetti. Täällä ei ole vetoja, kun tuossa rajat alle 40 tässä on vedellämmä, niin se ei ole tehdä mitään. Sitten mä olin silleen, voi hemmetti, että mulla ei ole vedellämmä tarpeeksi, mitä mä teen? Mä ketkuttelin siinä edestakaisin silleen, ei mitään, mä jätän tuohon furnisboksiin pyörittää. Toivottavasti, tuu tänne, mä pyöritin vaan sinne katselle 65. No nyt mä voin mennä sinne ja sit suoraan siinä. Jäi pitää kaventa. Kävi jo kerran vetää sen. Onko se leveä? On, ei löytänyt muuta. Mattopuhka. Onko se 5 PK? Oh, mattopuhka. Koitetaan siitä kuiva sun pohjina välistä. Näin näitä on tehty ja hommi on piisannut. Kyllä! Ei löytynyt oikeanlaista, niin tehdään oikeanlainen. Pääskö sen laittelus jatko? Joo, 66 pistettä. No niin, helvetin hyvä. Mä oon käynyt turhaa motonetissä. Mitä Jerry teet? No siis minä ja Makkala ajetaan, kun meillä on vähän vääränlainen hihna, niin me ei pysty käyttää laturin omaa kiristintä, niin me tehdään se hihnakiristys. Me kiristetään tuolla hihnalla tuolla. Pitäisikö tämän muka kiristää vittu vetämällä? Pitäis. Vedetään päästeen puurisvaihteet läpi. 18 plus 2. 8 plus 4. 4 sivulle ja 8 eteen. Aina löytyy yksi lisää. Sitten tää vaan kaasut, löytyy vielä pari lisää. Eikö sä aja nyt? Mikä tää? Pissu. 15 Niko Pesonen ja lajittelu 18 Sami Haatainen. Ja kohta mennään. Onko kaikki valmiina? Yleisö valmiina? Joo, on. Kuljettajat valmiina. Väsyneeltä lähettäjältä viestiä, että nyt oltais valmiina. Ja sieltä tullaan Pesonen edellä. Haatainen perässä ja kolmosklipin kohdalla pitää tulla kahvalle, eli tässä nyt tullaan, tässä kolmosklippi ja sen jälkeen pitää tulla kahvalle. Haatainen vetää ylikulmaan. Ja Pesonen kiipeää hienosti mäkeä ja Haatainen jää kyllä pahasti jälkeen, eikä ajolinjakaan. Ja asiantuntija Muumi, mites se nyt menee? Kerroppa sinä yleisölle silleen helposti ymmärrettävästi, että miten se tuomarointi menee tässä pariajovaiheessa? No. Tästä niin kuin etuselvästi meni Pesoselle, ellei tapahtunut mitään semmoista noissa mutkayhdistelmissä, että olisi kärsinyt edellä menevää ajolinjasta niin paljon, että tämä suoritus
olisi mennyt huonoksi. Just näin. Pesosen edellä ajaminen näytti ihan hyvältä. Ja Haataisen seuraaminen oli kyllä aika huonoa. Siitä lähdetään ja nyt katsotaan sitten, kun mennään toisinpäin, että tapahtuuko jotain erikoista. Aputuomarit siellä lippuja näyttävät. Pesonen tulee selkeästi lähempänä. Ja mun mielestä tässä ylämäessä Pesosen ajolinjakin oli parempaa, joten nyt sitten katsotaan. Mun mielestä tässä nyt ei ole mitään, mutta katsotaan nyt. Nyt kuljettajat ajavat tuon ringin takaisin ja he tulevat tuohon mäen päälle ja yleisön edessä näytetään, kumpi menee jatkoon. Tuomaristo siellä vielä miettii asiaa. Tästä parista jatkoon Haatainen. Sami Haatainen jatkaa. Onkohan Simo siellä ylhäällä? Haluatko avata yhtään tätä? Onko tässä mitään semmoista? Joo, nyt kuuluu. Hyvä Simo. Moi. Moi. Mitä meillä kävi? Haatainen meni jatkoon, mutta otetaan jo tähän kohtaan vähän lämmitellä. Haatainen ajoi selvästi paremmin edellä ja Pesonen oikeni perässä ajaessa. Toki Haataisellakin oli virheitä, mutta ne katsottiin paljon pienemmäksi, mitä Pesosen suoristuminen. Niin, eli semmoinen hyvin yksinkertainen homma. Sami Haatainen teki vähemmän virheitä. Kyllä, juuri näin. Siinä kakkos-kolmosklipillä niin se poas ja ei pysynyt ahdoilla. Se on edessä mennessä meni ihan jees. Sanotaan sen osta, että se on jo paremmin eessä kuin sinä ees. Täh? Joo, sanon. Sen takia meni jatkoa toinen. Se on jo paremmin eessä kuin sinä. Millä tavalla? En mä tiedä, sano vaan. Ei vaan, se ajo paremmin. Liidin ajo paremmin kuin Niko. Niin se sano. Joo, ja sitten toi Juma. Sä ajoit edessä vitusti paremmin. Niin ajoit. No niin, nyt olisi taas kontenttia YouTubessa tällä kertaa. Epäonnistuttiin. Ihan laatikon rikkoisesta. Se on vieläkin ehjä. Siitä voi saada jotain rahaa. Mikään takia se ei hajonnut. Mut siis seuraavaa kisaa laitetaan Samsonassin laatikko. Ja hauskaa oli. Ehkä vähän väärä rata tulla testaamaan autoa. Ehkä olisi voinut penkittää sen ennen kuin lähtee ajamaan. Mutta kaiken kaikkiaan oli kivaa. Löytyi vähän niinku aggressiivista ajotyyliä. Kyllä tämä auto vaan sopii mun hanskaan niin paljon paremmin. Kiitoksia Janille, kun oli tietokoneen toisessa päässä. Ja aika kova kuulta. Selostus ei tullut muuta. Mutta hei, nyt olisi semmoinen homma, että olisi tosi tärkeää, että te tilaatte kanavan. Ja nyt uutena juttuna, painakaa sitä kellonkuvaa, saatte ilmoituksia, koska se on kuulemma nyt se juttu, mikä pitää tehdä. Mut hei, kiitos kun katsoit videon ja ei muuta kuin seuraavan videon pariin. Ei kun siis, en mä tiedä. Hei hei! Hei! Täällä, mä en tiedä missä me ollaan, mutta täällä on lukittu puut häkkiin. Mä en tiedä mitä nää tekee, metsille. Jos tommoset 4 puuta pitää laittaa häkkiin, niin mitä sit kun ne kasvattaa metsän? Mitä te teette metsälle? Ihan näin niinku kysymyksenä, ihan just äsken.
Mä mietin vaan sitä, että tää ei nyt tarkenna. Ei, mutta tota... Ihmiset. Varmaan, ettei puut hyppää eteen, kun ne kaikki ei ole kissu. Minne ne puut lähtee? Jos sä istutat kasan puita, niin ei ne lähde minnekään. Ne on siinä, sen juuret on siinä. Sun ei tarvi rakentaa häkkiä siihen puun ympärille, että se lähtisi jonnekin. Ei, se ei lähde minnekään, se on siinä. Sun ei tarvi rakentaa häkkiä neljän puun ympärille. Mikä on vielä sieltä niinku alhaalta auki, että sinne pääsee eläimet, että se ei selitä sitäkään, ettei sinne pääse mikään pupujussi syömään niitä juuria. I don't get it. Pistäkää kommenttiin, että niinku mikä juttu. Tässä oli tämän päivän arvotus. Takaisin videon pariin. Tuolla sateenkaari. Tuolla sateenkaari.